Hyvää iltaa ja tervetuloa tämän syksyn luentosarjalle Venäläinen runous, Ruskaya poesia. Sen järjestää Venäläisen kirjallisuuden seura yhteistyössä venäjän kielen kirjallisuuden oppiaineen ja Aleksander-instituutin kanssa. Meillä on tänään luvassa mahtava Tsvetaeva-paketti, 2 etevää Tsvetaeva-kääntäjää ja tuntijaa. Ja ensimmäisenä saamme kuulla Elina Kahlaa, filosofian tohtori. Hän on Suomen Pietari-instituutin johtaja ja kääntäjä, kääntänyt varsinkin Kulitskajan proosaa, mutta myös Tsvetaevan proosa on sellainen kirja kuin Piru ja muita kertomuksia. Ole hyvä. Haluaisin jo nyt heti oikeasti sen oman PowerPointini esiin, joka on siellä. Se PowerPoint, joka toi pois se PowerPoint tänne. Sammuta se sitten tuosta. Joo. Nyt se. Joo. Hyvää iltaa, hyvät kuulijat. Meillä on tänään synkronoitu esitys. Me ollaan Marja-Leena Mikkolan kanssa etukäteen puhuttu tästä. Tämä on Tsvetaeva-ilta. Vanhan ajanlaskun mukaan 26.9. on Tsvetaevan syntymäpäivä. Ja se äskeinen runo, joka on syklistä Aljalle, eli esikoistyttärelle Ariadnalle omistettu. Se runo oli vuodelta 1916, eli siinä on tämmöinen linkki. Ajatelkaa, minkälaista oli 100 vuotta sitten ja minkälaista on nyt. Mä rohkenen lukea oman tilapääkäännökseni suomennoksen tuosta äsken kuulusta runosta. Se on tosiaan varhaisruno ja mielenkiintoista on, että Marja-Leena Mikkola vie myöhemmin tänään
20-luvun runoihin ja siihen kypsempään se taivaan. Mun osuus on vertaileva. Mä uskon, että kaikki tässä salissa olijat tuntee Marina Tsvetaivan ja ehkä myös aika moni teistä on lukenut suomeksi jotain hänestä. Ehkä tunnette Finlandian voittajan Riikka Pelon romaani Jokapäiväinen elämä. Me puhutaan Tsvetaivasta tänään, mutta mä tuon siihen pietarilaisen ehkä senkin takia, että mulla on ollut mahdollisuus viettää 4 vuotta siellä samoissa maisemissa, jossa aikalainen Elisaveta Kuzmina Karavajeva eli nuoruutensa. Ja mä kerron jonkun verran niille, jotka teistä oli Pekka Pesosen blog-luennolla, niin tämä on sitä samaa aikakautta. Tsvetaeva Kuzmina Karavajeva oli myöskin hopeakauden runoilijoita ja perijöitä. He palvoivat omalla tavallaan tällaista luoja, teurgi, runoilijaa. Millä lailla he ratkaisivat omassa runoudessaan ja elämäntyössään sen runoilijan kaikki kärsivän kilvottelijuuden, niin tämä vertailu on mua jotenkin jäänyt askarruttamaan ja sen takia jaan teidän kanssa tänään joitain runoja molemmilta runoilijoilta. Eräänlainen avain on tietysti se, että kumpikin näistä runoilijoista ei ole tässä yhteydessä liioittelua sanoa, että heidän kohtalonsa oli traaginen. Heillä oli kummallakin 3 lasta. Ja mitä nämä lapset on tehneet äitiensä elämäntyön eteen, me ei ilman tätä lähipiiriä tiedettäisi näistä runoista mitään. Niitä on monia vuosikymmenen ajan säilytetty ja pidetty ei vain piirongilaatikoissa, vaan matka-arkuissa ympäri Euroopan, pois Venäjältä ja sitten takaisin sinne. Eli nämä kaikki seikat yhdessä vaikuttaa siihen, että miten venäläiset ja me täälläkin niin kuin koetaan nämä runoilijat, että heidän kohtalonsa on jotenkin pakahduttavan suuri ja siihen on hirveän vaikea vapaalla jalalla ja täysin vatsoin eläytyä. Mutta sitä varten me ollaan tänä iltana täällä, että me yhdessä luetaan ja yritetään tulkita näitä runoja. Tämä Aalja oli Tsvetaivan esikoinen ja hän näki lapsessa parhaan kuuntelijansa ja kumppaninsa. Ja kuitenkin tämä runo on hyvin uhmakas, iloinen ja siinä on niin kuin mustalaissävy. Ja sen takia halusin tämän ottaa musiikin, koska vaikka nämä on hopeakauden runoilijat ja nämä on jonkun verran vaikeitakin ymmärtää, niin ne on elää lauluissa, YouTubessa, kaikkialla elämänsä, joka on tarkoitettu kaikille ja ne on osa sitä, miten väittäisin venäläiset lähimenneisyyttään ja lähihistoriansa tulkitsee näiden henkilöiden, myös heidän niin kuin elämän kohtalonsa kautta. Sitten kuin veteen sua kutsuu ikuinen tie, käärmeen luontoosi luota, koti, minun runoni unohda. Tiedoksi huomenna olet vanha, kulauta viiniä karauta troikalla, kajauta jyrkänteen reunalta, ole sinisilmäinen mustalainen. Tiedoksi vain, ei paljon sulle löydy, heittäydy jokaisen syliin. Oi palavat Pariisin boulevardit, kai tajuat miljoonat silmät. Oi värisevät Madridin kitarat, niistä kirjoitin niin monet kerrat. Tiedoksi vain on kätesi kuumasta huuma, purjeet pullollaan, hyvää matkaa. Tiedoksi vain, huomenna olet vanha, kaiken muun lapseni voit unohtaa.
Marja-Leena lupasi, että hän lukee semmoisen hyvin hankalan ja tukahdutetun runon, joka ne teistä, jotka ovat lukeneet Jokapäiväinen elämä romaanin suomeksi, niin tietää, että se Taivaalla oli tosiaan 3 lasta, niin kuin Elisaveta Kuzmina-Karavajevallakin. Ja he syntyivät sellaisissa oloissa, että lapset, monet kuoli nälkään. Ja mä luen tämän ensin venäjäksi ja sitten kuulette suomennoksen. Tämä on kirjoitettu huhtikuussa 1920, jolloin nuorempi tytär on kuollut nälkään. Две руки легко опущенные на младенческую голову были по одной на каждую, две головки нездоровыми, но обеими сажатыми, яростными, как могла. Старшую тьмы выхватывала, младшая не уберегла. Две руки ласкать, разглаживать, нежные, головки пышные, две руки, и вот одна из них замуж казалась лишняя, светлая, на шейке тоненькой, одуванчик на стебле, но еще не совсем не понято, что дитя мое в земле. Kaksi kättä ne hellästi laskin 2 lapsen hiuksille. 2 annettiin, 1 lapsi kummallekin kädelle. 2 kättä puristui nyrkkiin niin raivokkaasti kuin pystyinkään. Lapsen kiskaisin pimeästä, toista en kyennyt pelastamaan. 2 kättä, tuuheita hiuksia, niillä hyväilin, silitin. 2 kättä, toinen niistä äkkiä turhaksi muuttuikin. Vaaleana hentokaula taipui, voikukka varressaan. Lapseni makaa mullan alla, en vieläkään voi sitä käsittää. Mennään takaisin siihen näiden 2 runoilijan niin siihen kontekstiin, missä he syntyivät. Aikana, jolloin Venäjä oli ehkä modernimpi kuin koskaan sen jälkeen. Tämä on ehkä rohkeasti sanottu, mutta on tullut monta kertaa mieleen se, että jos nyt puhutaan, että esimerkiksi että on kovasti sensuuria ja esimerkiksi homoseksuaalisiin suhteisiin yllyttäminen on kiellettyä. Ennen sitä ensimmäistä maailmansotaa symbolismin ja avantgardismin dekadenssin aikana ne oli näissä piireissä, jossa runoilijat etsi uutta tapaa luoda ja elää. Homoseksuaaliset suhteet oli tavanomaisia, niin sanotut valkeat avioliitot oli tavallisia, porvarillinen avioliitto julistettiin tuomituksi monelta eri puolelta. Mä olen hyvin paljon miettinyt nimenomaan Elisaveta Kuzmina-Karavajevan roolia verrattuna Tsvetaevaan. Hän on pienempi ja vaatimattomampi runoilija, mutta hänen merkityksensä ei ole yhtään sen vähäisempi, että hän on tehnyt samalla lailla niin kuin paluun. Ja tuossa slaidissa on kuva Suomen lähetystön pääkonsulaatin viereisestä talosta, Kirkastuksen aukiolta Pietarissa. Ja siellä sanotaan, että tässä talossa asui vuodesta 12 vuoteen 15 runoilija, teologi, kirjoittelija äiti Maija. Ja koska tämä on venäläisen runouden ilta, niin me puhutaan runoudesta
ja jätetään tämä kuvataide ja muut asiat hieman syrjään. Mä laitan kuitenkin kiertämään semmoisen pienen viikkosen. Tämä on mun oma tekstini ja mä haluaisin siis mainita, mutta en mene tässä sen pidemmälle, että Kuzmina Karavajova tunnetaan laajemmin ehkä Venäjällä ja muualla kanonisoituna venäläisenä ortodoksin kirkon pyhänä, ja siis hänet tunnetaan Maria Pariisilaisena. Ja se taas liittyy siihen, että hän toimi siis runoilijana ja myös sitten tämmöisenä, että jos ajatellaan, että se taivaalla koko se taiteellinen panos meni niin kuin sen kirjoittamisen kautta, niin äiti Maria teki niin, että hän yritti niin kuin viedä, heillä oli niin kuin sama idea, että sieltä kun jouduttiin sisällissodan jälkeen pois Venäjältä, niin se vanha Venäjä, uusi Israel, se ikään kuin lupaus oli siellä emigraatiossa. He kumpikin vietti Pariisissa merkittävän osan niin kuin siltä kypsästä elämästään ja tuotannostaan. Ja se taivahan palasi 1939 Neuvostoliittoon ja kuoli sitten 1941 hirttäytymällä ja äiti Maria taas päätyi natsien keskitysleirille ja myös hänen poikansa. Puhun siitä pikkasen myöhemmin. Tuossa on sellainen symbolistinen työ, joka ilmestyi samaan aikaan, kun mä käyn nyt hyvin lyhyesti läpi, jotta tulisi esiteltyä Kuzmina Karavajevan runollinen tuotanto. Se on tämän luennon tavoite, että lyhyesti esittelen nämä. Siihen aikaan tässä on tämä tummassa yömaisemassa oleva ehkä niin kuin paimenhahmo. Se on samaan aikaan ilmestynyt kuin toinen runoteos Jurali, joka oli omistettu blogille. Sitä aikaisemmin vuonna 2012 oli ilmestynyt Skyyttien pääkallot, joka sai erinomaisen vastaanoton. Silloin nuorta runoilijaa verrattiin Anna Marttovaan ja Marina Tsvetaevaan. Siinä välissä ilmestyi semmoinen Daroga, eli tie, joka ei saanutkaan sitten taas yhtä hyvää vastaanottoa, ja se ei sitten koskaan ilmestynyt, koska Liisa tyttö vei tämän runokäsikirjoituksen runoilijablogille, joka ei sitten sanonut siitä oikein yhtään mitään, teki vain jotain pieniä huomioita, ja sitten se jäi sitten julkaisematta. Jurali on siis sellainen, voi sanoa, manifesti tästä kilvoittelijuuden, runoilijan ja taiteilijan kaiken nielevästä kilvoituksesta. Ja päähenkilö on, hän itse luonnehtii sitä, että tuhlasi sielunsa kaikille, pilkkoi sydämensä palasiksi monille syntisille. Ja kun ensimmäinen maailmansota puhkesi, niin kaikki sitten tämä dekadentti elämä ikään kuin tuli myös niin kuin lakipisteeseensä. Ja sitten täällä Vjatseslav Ivanovin tornissa Taurian puiston vieressä, niin sitten Elisaveta vastaa, että hän ymmärtää, että kansa ei tarvitse mitään muuta kuin Kristuksen. Ja että etsiminen on tärkeämpää kuin päätösten teko. Sitten hän myös julistaa, että tästä eteenpäin kannan synnin ja katumuksen, sillä hartiani ovat vahvat, eivätkä taivu tämän tuskan alla. Ja jos mä nyt teen vähän tällaista triviaalia vertailua
Elisaveta Kuzmina-Karavaivan suurin rakkaus oli Alexander Blok. Ja hänellä ei sitten muita rakkauksia oikeastaan ollutkaan. Hän meni, isä kuoli ja he joutuivat sieltä Anapan viinitarhasta, ihanasta paikasta, joka oli jonkunlainen paratiisi, kylmään Pietariin, jossa oli synkkää ja ikävää, ja myös hän pinnasi koulusta. Ja sitten Blokin runot pelasti hänet. Blok kirjoitti vastaukseksi yhden runon ja antoi ymmärtää, että parempi olisi, kun lähtisit pois täältä meidän kuolevien ja mätänevien joukosta. Ja sitten tyttö teki työtä käskettyä ja sitten todellakin niin, hän ei millään lailla, että se tässä niin kuin on minua ainakin koskettavaa, että näitä tunteita ja niiden rajuutta ja millä lailla peitellä, vaan ne tulee kaikissa teksteissä. Sitten kun Elisaveta oli jo vihkiytynyt nunnaksi ja käytti nimeä äiti Maria, niin silloinkin hän vielä niin kuin muisteli sitä, miten tärkeää se niin kuin runoilijan kohtaaminen ja miten se viitotti häntä koko elämänsä. Ja tämä tuntuu varmasti vanhahtavalta, mutta mä luen siitä huolimatta siis kirjeen, jonka hän kirjoitti Blokille, joka sattui olemaan rintamalla juuri silloin. En tiedä, miten aloin kirjoittaa teille. Olen ajatellut teitä monta päivää ja tänään päätin, että minun on kirjoitettava. Kun olin ensimmäistä kertaa luonani ihan pikkutyttönä, ymmärsin, että mä olen ikuisiksi ajoiksi ja elämän spiraali on kääntynyt alaspäin, mutta minä olen yhä samassa pisteessä. Kun tulin toin runoja tekosyynä, pelkäsin jotain, mitä ei voi tietoisesti ilmaista. Teistä tuli silloin minulle läheinen ja saavuttamaton. Joka kerran astuessani kehään ajattelin teitä ja sitä, että te tarvitsette minun taakkaani ja se ilahdutte minua kaikkein eniten. Minä etsin vaikeuksia. Ja niitä vaikeuksia tietenkin todella tuli. Hän sai jo kuolemantuomionkin toimiessaan bolshevikkien aikana Anapan kaupunginjohtajana ja joutui sitten tosiaankin sen jälkeen maanpakoon. No niin. No jopas nyt mä lopetan kohta näiden näyttämisen, kun tämä on näin hankalaa. Ihmettäänkin, miksi tämä pitää olla näin vaikeaa. No joo, mennään eteenpäin. Mä sanon ihan pari sanaa siitä, että senkin takia nämä runoilijat on niin tärkeitä, että he edusti tavattoman pientä eliittiä, joka oli hyvin ikään kuin verkostoitunut siinä yhteisössä. Esimerkiksi yksi vanhan Venäjän taantumuksellisimmista ja vaikutusvaltaisimmista henkilöistä, Pyhän Synodin johtaja Pabedanostsev sattui olemaan Elisavetan kummisetä. Elämä alkoi siis uudestaan siellä maanpaossa. Maanpakoon mentiin tuommoista hankalaa ja vaikeaa tietä. Venäläisille Konstantinopoli oli pyhä kaupunki ja Kuzmina-Karavaivakin perheensä kanssa lähti ensin Novorossijskista, sitten Tbilisiin. Tbilisissä syntyi yksi lapsi. Sitten mentiin Konstantinopoliin, sieltä Serbiaan. Serbiassa syntyi toinen lapsi ja sitten vaivojen kautta oltiin Pariisissa. Kuzmina-Karavaivan elämän käännekohta. Ja tässä mä sanon, että nämä kaksi runoilijaa, jotka on kirjoittaneet täysin alastomasti ja pidäkkeettömästi omasta elämästään ja sen niin kuin vaikeimmista asioista, niin hyvin erilaiseen lopputulokseen on tullut. Eli kun mä en tosiaan pääsin tästä eteenpäin, mä olisin näyttänyt yhden piirroksen, joka olisi ollut hirmu hyvä, jossa
No mä kerron, mikä siinä oli niin tärkeää. Kukaan ilmaa, miten me saadaan pois. Se on ihan Pidetään pieni tosiaan teknisesti pyöri. Mutta se idea siinä kuvassa on, että se pienempi tytär sairastui yhtäkkiä 3-vuotiaan aivokalvon tulehduksen, sitten kuolee siihen aivokalvon tulehdukseen ja äiti istuu siinä kuolinvuorteen äärellä ja hän päättää silloin, että hän ei jää tänne kellariloukkoon ja hänen elämänsä ei enää ole tätä niin kuin yksityistä perheen kanssa olemista, vaan hän haluaa, niin kuin hän silloin niin kuin nuorena oli päättänyt, että minä etsin vaikeuksia. Ja se meni sitten niin, että hän rupesi siellä emigranttiyhteisössä toimimaan. Ja vuonna 1930, tämä on ihan tärkeä juttu jo, hän rupesi tekemään itse keksittyjä niin sanottuja pyhien elämäkertoja. Eli ne ei ollut mitenkään askeetisista eikä mistään marttyyreista, ne oli suoraan sanoen ihan tavallisista ihmisistä. Ja se oli niin kuin tämä hänen teologiansa, että hän halusi auttaa niitä pulassa olevia. Ja ne oli siis, ensin ne oli niin kuin venäläisiä, jotka oli, kiitos, Sirpa ihanaa, jotka oli joutuneet pulaan jollain lailla. Tämä on se taivaan syntymäpäivän runo, mutta ei nyt ehkä siitä sen enempää. Joo, tämä halusin näyttää. Eli nyt te näette tämän, että hän ei nähnyt mitään muuta keinoa kuin sen, että hän ryhtyy siinä omassa yhteisössään toimimaan ja hän luopui tästä omasta henkilökohtaisesta elämästään ja sanoi, että nyt olen vielä Elisabeth, mutta huomenna on ihan se ja se. Ja tämä päätös syntyi silloin, kun tämä pieni nastityttö oli kuolemaisillansa. 1932 hän sai niin sanotun kirkollisen avioeron, ja vaikka hän oli siis elämänsä loppuun asti niin kuin virallisesti naimisissa, niin hän ryhtyi tekemään sellaista hän vaelteli ja kirjoitteli runoja ja teki paljon siis kuvataidetta, ylläpiti semmoista kanttiin ja vaikka mitä. Ja no sitten semmoinen detalji, joka on kans, että on koskettanut niin monta ihmistä, että on mun velvollisuus, että mä tässä luennossa tuon sen esiin, että minkälaista se emigranttielämä oli, että lähes tulkoon kaikkia vainottiin niin, että heidän keskuuteensa niin lähetettiin tämmöisiä agitaattoreita, että se oli sellainen Общество Родина, joka edisti isänmaahan niin paluuta. Ja hyvin monet meni siihen mukaan, koska he näki sitten sen kansallissosialismin nousun ja he näki, että ei he voi olla niin kuin Hitlerin puolella. Ja äiti Maria kuvasi sitä, että minä hyväksyn ja otan vastaan niin kuin Pariisin Solovetskin. Että hän ajatteli, että hän voi ihan yhtä hyvin olla täällä niin kuin hän olisi keskitysleirillä. Ja hänen tyttärensä lähti Neuvostoliittoon ja kuoli siellä siis aivan hetken kuluttua. Ja tietysti virallinen syy oli flunssa ja sitten loputtomia huhuja, että ammuttiinko hänet vai oliko se laiton abortti vai mikä. Ja silloin hän kirjoitti näin, että otin sisälleni paljon, kolmasti äiti.
kolmasti elämän synnytin ja 2 kertaa kuolemaan. Lasten hautaaminen on kuin kuolisi itse. Sitten alkoi tosiaan toinen maailmansota, tuli Pariisin miehitys. Hän kirjoitti tällaisia niin sanottuja lukudraamoja, jotka on uskonnollisia mysteerejä. Ja siinä hän on ihan selvästi jo niin kuin Neuvostoliiton puolella. Ja se hänen yhteisössään, se on myös niin kuin tärkeä pointti, he antoi juutalaisille kastetodistuksia väärennettyjä ja niinpä sitten myös äiti Marian poika joutui niin kuin tavallaan äitinsä kanssa kärsijäksi, eli hän kuoli siellä keskitysleirillä. Mä oon käyttänyt nyt oman aikani ja mä haluaisin, ettei tämä jäisi pelkäksi luennoksi, niin lukea loppuun yhden äiti Marian runon ja sitten vielä tämän pojan kirjeen keskitysleiriltä. Ja se on sitten tämä mun osuuteni. Itse asiassa nämä on lyhyitä, tästä tulee 2. Säästäkseni aikaa, niin ne on tuossa kirjassa Rauniina Ruska ja siinä on postuumisti monen vuosikymmenen jälkeen, niin ne on vasta ilmestynyt Venäjällä, mutta nyt ne on niin kuin hyvinkin rakastettuja. Mä luen vaan nämä suomennokset. En kitsaile mitään, olen tyhjä ja alaston. Sinä kaksiteräinen miekka. Kaksiteräinen miekka on niin kuin sitä, että jos niin kuin Kristus kärsii vapaaehtoisesti, niin sitten se äidin kärsimys on myötäkärsimystä, johon hän suostuu, mutta joka on niin kuin kaksiteräinen miekka, joka lävistää sydämen. Mitä viippuilet, meitä jo rankaise. Ilman sujuvaa systeemiä, ilman hienostunutta filosofiaa, vaihtaa henkeeni tallattuja mykkä. Kohti Golgatan juhlaa. Aution taivaan kansi, aution kuollut maa. Ikuisesti äiti antaa ikuiselle Golgatalle pojan. Ja sitten tässä on toinen, silloin kun hän sai tietää siitä, että tämä Gajana oli kuollut siellä Neuvostoliitossa, niin hän kuvasi sitä, että se emigranttiyhteisö on niin kuin Noan arkki ja sieltä on niin kuin pakko lähteä vapauteen. Ja sitten se Gajana, siis hänen oppinsa oli tämmöinen niin kuin maallisuus, että pitää olla lähellä maata. Ja Gajanan nimikin tulee siis Kreikasta Gajana, maallinen. Sen jälkeen kun Gajana kuoli, niin hän kirjoitti näin, että älä sotaise minua Jumalan valolla, älä riuduta minua Jumalan tuskalla. Tänä kesänä kosketin sinun luomistyösi salaisuutta. Vehreässä sateisessa paikassa yhtäkkiä taivaasta pudotit ristin. Sinun voimallasi ota vastaan ja voimien ääriltä huudan, Hosianna. On maailmassa ilman ristiä hautasen päällä kirjoitus Gajana. Maan alla on rakas tyttäreni, maan päällä on valoisa yö. Raskaat ovat kirkkaat kätesi. Sinun totuutesi on vaikea ottaa vastaan. Anna siivet pois lähteneelle Gajanalle. Lentäen taivaan paratiisiin minulle. Anna sydämeeni rauha ottaa vastaan koko sinun maailmasi. Ja sitten tosiaan ihan viimeisenä tämä Juuran kirje, joka on, siis hän kuoli hyvin äkkiä semmoisella Dora-nimisellä leirillä. Ja sitten tämä äiti ei tietenkään saanut sitä vielä tietää. Hän luuli, että poika on niin kuin vielä elossa. Ja sitten hän itse kuoli ihan niin kuin viikko ennen kuin puna-armeija vapautti sen Ravensbrückin naisten leirin. Eli se oli maaliskuun viimeinen päivä 1945. Mutta tähän mä lopetan. Rakkaimpani, olen täysin rauhallinen, jopa vähän ylpeä jakaessani äidin kohtalon. Lupaan teille kestää kunnialla kaiken. Joka tapauksessa ennen tai myöhemmin olemme kaikki yhdessä. Täysin rehellisesti tunnustan, etten enää peittaa mitään.
että ainoa huoli koskee teitä. Haluan lähteä tietoisena siitä, että olette levollisia ja vaellatte rauhassa, jota mitkään voimat eivät voi teiltä riistää. Pyydän kaikkia, jotka joskus on loukannut, antamaan minulle anteeksi. Kristus teidän kanssanne. Rakkaimman rukoukseni toistan yhdessä teidän kanssanne joka aamu ja joka ilta. Aamulla kello 8, illalla kello 9, jokaisena aikana ja jokaisena hetkellä. Kiitos. Kiitos. Ja seuraavaksi sitten Magdalena Mikkola. Mikkolan vuoro, kirjailija, runoilija, kääntäjä. Hänen ansiosta meillä on suomennoksia Pasternak, Volyymi, Ahmatova ja Mandelstam, ja on vielä tulossa myös nyt Tsvetajeva-kirja. Kuuluukohan tämä? Joo. Niin, tässä on mulla nyt mukana käsikirjoitus, joka tällä viikolla menee sitten kustantamoon. Siltala kustantaa Tsvetajeva-käännöskokoelmani, ja tässä on sitten hyvin pitkä essee ja myöskin Marina Tsvetajevan ja hänen lähipiirinsä elämänvaiheista. Sellainen kirjoitus siihen myös. Niin. Jos mä luen nyt minäkin ensimmäiseksi yhden runon, joka olisi ihan Marina Tsvetajevan sieltä alkukaudelta 1916. Tässä on kaksi aihetta, jotka molemmat oli siinä hänen varhaisvaiheessaan keskeisiä, eli Moskova ja sitten hänen tyttärensä Ariadna Aalia. Tässä nyt tulee sitä Tsvetajevan alkuaikojen rytmiä ja riimiä. Pilvet ympärillä, kupolit ympärillä, kädet ulotan ylle Moskovan, sinut kohotan, käsin kannatan, kevyt taakkani, kallis taimeni. Ihmeiden kaupunki, rauhan kaupunki, missä kuoltuani yhä iloitsen. Minun jälkeeni sitä murehdit, otat kruununi, oi esikoiseni. Paaston aikana muista paastota, kulmakarvoja älä nokea. Laske kirkkoja, juokse reippaana yli 7 laajan kukkulan. Tulee vuorosi, tyttärellesi annat Moskovan, käsin katkerin, käsin kaipaavin. Minun osani leporauhassa, kellon soitossa, aamun noustessa, Vagankovossa. Toisenlaiset kohtalot sitten odottivat sekä äitiä että tytärtä. No, Marina Tsvetajevahan on aivan ainutlaatuinen runoilija. Hän on poikkeuksellisen väkevästi pukenut sanoiksi oman epokkinsa katastrofaalisuuden ja traagisuuden ja pysynyt samalla omana itsenään erehtymättömän tunnistettavana. Kun ajattelee hänen runouttaan, niin sen värähtelykenttä on valtava. Se ulottuu huudosta kuiskaukseen, avoimuudesta ilmestyksenomaiseen sisäiseen oivallukseen, vihan täyttämästä maksimalismista elämän kaikkien ilmiöiden hellään hyväksymiseen, universumin mittakaavoista intiimiin kotoiseen lämpöön, kosmoksesta ja ikuisuudesta yhteen hetkeen ja sen yksityiskohtiin. Hänellä kaikki on polttavaa, intohimoista, äärimmäistä. Ja tässä syvien jännittyneiden tunteiden poltteissa hänen poetiikkansa on aina yllättävää, odottamatonta ja silti aivan siis lasinkirkasta. Sanojen suhde toisiinsa on orgaaninen ja luja, täynnä häkellyttäviä kuvallisia äänellisiä assosiaatioita. Tsvetajeva on virtuosimainen sanojen työstäjä, mutta hänen luomuksensa eivät koskaan vaikuta eksperimenteiltä, tämmöisiltä niin kuin laboratoriokokeilta, itsetarkoituksellisilta, vaan hän ottaa kiihkeästi vastaan maailman kivun ja tuskan ja ilmaisee itsensä yhtä intensiivisesti.
Ja hänen hallitsemansa kulttuurinen alue on valtava. Hän ei ole ainoastaan laajasti lukenut ja sivistynyt, vaan tämä hänen kulttuurinsa on itse elettyä ja sulautuu organisesti hänen elämäkertaansa. Hänelle on ominaista, sanoisin, tämmöinen taiteellisen asennoitumisen äärimmäinen rohkeus ja korostettu dramaattisuus, jolla hän ottaa vastaan tapahtumat niin omassa elämässään kuin maailman mittakaavassa. No, tämä hänen esikoisteoksensa oli Czerny-album, eli ilta-albumi. Hän julkaisi sen oma kustanteena ja sitten katuikin sitä, niin kuin kaikki katuivat ensimmäisiä runojansa myöhemmin, mutta ihan huomattavat runoilijat, kuten Valeri Briousso, Maximilian Voloshin ja sitten Akmeistien johtohahmo Nikolai Gumilyov kiittivät tätä, että tämä ei ole ainoastaan viattoman nuoren tytön tunnustuskirja, vaan hienojen runojen kokoelma, koska tekijällä on synnynnäistä rytmitajua ja runomuodon syvää oivaltamista. Siis Marina Tsvetaeva oli runoilija jo syntyessään. Ja sitten hän kehittyi siitä eteenpäin. Ja hän on kuvannut omissa muistelmissaan lapsuuttaan ja näitä on käännetty, joten niihin voi hyvin tutustua. Sitten runokokoelma Vjorsti eli Virstanpylväät julkaistiin sotia ja vallankumousten vuoksi vasta 1922 vuoden lopussa, vaikka runot olivat syntyneet jo paljon aikaisemmin, suurin osa vuoden 1916 aikana. Ja ne todistavat kyllä sitten valtavaa hyppäystä nuoruuden runoista kohti niin kuin sitä myöhempää mestaruutta, koska siinä on jo idullaan kaikki nämä teemat, muodot, tyylit, metriikka, rytmit, riimit, kaikki tämä moninaisuus. Ja mä nyt niitä luen, niitä on aika paljon tuossa kokoelmassa, vaan siirryn ehkä tähän myöhempään kohta, mutta ensin haluaisin puhua hänen suhteestaan Anna Ahmatovaan. Tässä varhaisrunoudessa esiintyy sitten näitä Ahmatovan ylistysrunoja, mutta ne ovat niin ylettömiä, niin mielikuvituksellisia ja tekevät Ahmatovasta tämmöisen velhonaisen, että tuntuu olevan asia niin, että hän pyrkii irti tästä Ahmatovan lumosta ja päättäväisesti lähtee kulkemaan omaa tietänsä. Tässä hän kirjoittaa erässä kirjeessään, mikä vaikea ja viekoitteleva lahja hän onkaan runoilijoille, eli tarkoittaa nyt lähinnä itseään. Kun Ahmatovan runoja leimaa hienostunut, pidättyvä, klassinen yksinkertaisuus, niin onhan selvää, että hänellä ja Tsvetaevalla ei runoilijoina ole yhtään mitään yhteistä. Ahmatova on veistoksellinen, ankara, monoliittinen, eheä, niin Tsvetaeva on purkaus, pyörre, hehku, katastrofi. Ja ylistäessään Ahmatovan poetiikkaan Tsvetaeva onkin asenteissaan hyvin ambivalentti. Hänen näkemyksensä mukaan ainakin näistä runoista voi päätellä, että se persona, se puhuja, joka esiintyy Ahmatovan runoissa, se minä, ei ilmaise Tsvetaevan mielestä
tekijän todellista luonnetta, vaan onnistui juuri ja juuri hillitsemään runoilijan sisällä raivoavan kiihkon. Tsvetajeva tutkija Alyssa Tiniega toteaa osuvasti, että Tsvetajeva ikään kuin dekonstruoi Ahmatovan hienostuneen omakuvan, että Ahmatovan todellinen runoilija nousee myrskyisestä konfliktista, joka vallitsee hillityn artikuloidun kuvan ja sitten sen mykän pelottavan sisäisen todellisuuden välillä, jonka runojen minä yrittää kesyttää. Nyt on niin, että he ensimmäisen kerran tapasivat vasta 1941 juuri ennen toisen maailmansodan puhkeamista, eikä heidän välilleen mitään ystävyyttä syntynyt, eikä Ahmatova suunnitelmistaan huolimatta kirjoittanut yhtään mitään tästä tapahtumasta. Hän on hieman sitä kuvaillut. Tietenkin molemmat olivat erittäin liikuttuneita ja sitten toisilleen lukivat runoja, mutta sitä läheistä suhdetta kyllä ei syntynyt. Sen sijaan Osip Mandelstam vaikutti Tsvetajevan runouteen sillä tavoin, että kun hän oli niin paljon edellä Tsvetajevaa sekä kulttuurin omaksujana että siis myöskin runoilijana, niin hänellä oli suuri merkitys Tsvetajevan kehitykseen. Mandelstam ilmeisesti oli hyvin rakastunut jonkin aikaa ainakin Tsvetajevaan, mutta Tsvetajevan runoissa käy ilmi, että hän suhtautuu Mandelstamiin kuin johonkin nuoreen poikaan ja tuntee vähän tällaista suurta hellyyttä, mutta myös siis erittäin suurta kunnioitusta tätä Mandelstamin ihan valtavaa kulttuurista omaisuutta, henkistä omaisuutta kohtaan. Ja sitten hänellä oli yksi kummallinen runo Mandelstamista, joka ikään kuin ennustaa Mandelstamin tulevan kohtalon, niin mä luen sen nyt tässä. Hetki vain. Mulla on nyt tätä paperisotaa tässä vähän. Mä oon tämmönen vanhanaikainen tyyppi, joka haluaa, että ne on liuskoissa. Minä näen nämä runot, eikä missään koneissa. No niin. Sinut tuhoaa nainen, tuo viiva kämmenessäsi nuorukainen. Luo katseesi maahan, rukoile, varo, keskiyöllä vaanii vihollinen. Ei pelasta taivainen lahjasi laulu, ei huulten nyrpistys kopea. Olethan rakastettu siksi, että olet taivaasta. Pääsi keikalta taaksepäin, mitä kätkee katseesi puoli avoin. Mutta pääsi on taipuva toisella tavoin. Paljain käsin he tarttuvat sinuun itsepäiseen kiihkeään. Läpi yön sinun huudostasi on seutu kaikuva. Kaikkiin ilmansuuntiin he siipesi hajottavat. Seraffi, Kotkan poika. Tällainen runo. Tsvetajeva oli teknisesti ja monin tavoin sukulainen Majakovskille. Hän kutsui Majakovskia rakkaaksi vihollisekseen, koska hehän olivat siis hyvin eri mieltä tapahtumista. Eikä Tsvetajeva koskaan niin kuin asettunut tähän niin kuin näihin julkisiin isoihin tapahtumiin poseeraamaan. Ja myöskin Tsvetajevan tämä kulttuurinen kenttä oli paljon laajempi kuin Majakovskilla, mutta hänellä on paljon kiinnostavia huomioita Majakovskin runoudesta. Ja myös Majakovski siis oli äärimmäisen kiinnostunut Tsvetajevan tuotannosta.
No sitten oli runoilija, johon Tsvetajeva kiinnitti sydämensä vuosikymmeniksi, ja se oli Boris Pasternak. Ja hän oli jo muuttanut perheineen pois Venäjältä, Neuvosto-Venäjältä, kun hän sitten sai Pasternakilta kirjeen. Pasternak oli lukenut tämän hänen Vjurstyi-kokoelmansa ja oli äärimmäisen innostunut siitä. Ja laaja kokoelma Pusle Rassi Venäjän jälkeen sisältää vuosina 1922-1925 kirjoitetut runot, ja tämä nimenomaan oli sitten myös yksi Pasternakin kaikkein rakkaimpia runokokoelmia. No 1920-luvulla sitten Tsvetajevan koko runous uudistui ja muuttui voimakkaasti. Se näkyi jo silloin, kun hän oli jonkin aikaa Neuvosto-Venäjältä muutettuaan Berliiniin, niin silloin jo näkyi tämä suuri muutos. Ja itse asiassa se näkyy jo sitä ennen. Hän oli Andrei Bielilta omaksunut paljon tällaista modernin runon tekniikkaa, ja vähän syvempääkin vaikutusta oli Bielillä. Muun muassa Tsvetajeva alkoi käyttää näitä omaperäisesti näitä niin kuin ajatusviivoja ja huutomerkkejä, ja hänen runoutensa muuttui paljon niin kuin värit kävivät terävämmiksi. Hän alkoi rikkoa sitä syntaksia, venäjän kielen syntaksia. Kutsun sitä rikkinäiseksi tai risaiseksi syntaksiksi, ja alkoi käyttää näitä kansanrunon vaikutteita melodisesti, assosiaatioita paljon rohkeammin, ja siitä sitten syntyi ikään kuin kyllä se sama Tsvetajeva, mutta hyvin omaperäisesti ja uudesti kirjoittava. Ensimmäinen tämmöinen runo jo siis, tai vielä Venäjällä kirjoitettu on tällainen, luen esimerkiksi tämän. Tämä on siis kirjoitettu 1920. Ken kivestä luotu, ken savesta luotu, minä hohdan ja välkehdin hopeaa. Minun työtäni lume, nimeni Marina, olen meren vaahtoa katoavaa. Ken savesta tehty, ken lihasta tehty, se multaan maan. Meren maljassa minut kastettiin ja lennossani olen herkeämättä hajoava. Joka verkon, jokaisen sielun omavaltaisuuteni lävistää. Nämä riettaat hiukseni näet hän, maan suolaa ei minusta saa. Pirstoudun graniittipolviinne, joka aallossa nousi. Terve sinulle, vaahto iloinen, meren korkea vaahtopää. Tällainen runo. No, tämä Pasternakin ja Tsvetajevan suhde on äärimmäisen kiinnostava myöskin siis runoilijan kehityksen kannalta ja hänen teostensa ymmärtämiseksi. Kun hän kirjoittaa eräässä kirjeessään 1923, hän on silloin siis jo emigraatiossa. Minä olen ihminen, joka on nyljetty elävänä.
kun taas teillä muilla on panssari. Tämä on Pasternakille kirjoitettu. Teillä on taiteenne, sosiaalinen elämänne, ystävyytenne, harrastuksenne, perheenne, velvollisuutenne. Minulla täällä syvyydessä ei ole mitään. Kaikki kuoreutuu pois kuin vanha iho, ja ihon alla on elävää lihaa tai tulta, minä psyykkeen. Mihinkään muuhun minusta, mihinkään muuhun muottiin en sovi, en edes kaikkein avarimmissa runoissani. En tiedä kuinka elää, mikään ei ole kuin muilla ihmisillä. No, tohtori Hanna Ruutu, mahtaako hän olla täällä yleisössä? Hän on tutkinut, millaisissa rooleissa antiikin runouden naishahmot esiintyvät Tsvetajevan tuotannossa ja kuinka psyykkemyytistä tulee keskeinen teema suhteessa Tsvetajevan itseymmärrykseen sekä runoilijana että naisena vuosien 1922-25 runoissa. Siis Psyyken hahmoon sisältyy hänen oma taistelunsa, jota hän käy toisaalta naisten yleisinhimillisen kohtalon, toisaalta runoilijan yksinäisyyden ja kuolemattomuuden välillä. Ja tämä asetelma, niin kuin sanoin, näkyy selkeänä hänen suhteessaan Varis Pasternakkiin. Tsvetajeva tajusi jotenkin intuitiivisesti, että intohimo toista runoilijaa kohtaan ei koskaan täyttyisi. Ennen kaikkea siksi, että hän itse halusi ylläpitää fyysistä välimatkaa itsensä ja Pasternakin välillä. Ja näin sitten syntyi kiihkeä epistolaarinen suhde. Se on ihan kuin sellainen rakkaussuhde. Se käydään kirjeitse. Siinä on kaikki mahdollinen, mikä niin kuin vaikeaa ja kiihkeä lemmensuhteeseen voi sisältyä, mutta se on kaikki siellä kirjeissä. Ei missään muualla. Mustasukkaisuudet, äkilliset suuttumiset, nyt tämä loppuu ja niin edelleen. Siis se on kirjeitse ja se on niin kiehtovaa lukemista. Tilanteeseen sisältyy tietenkin sitten ratkaisematon emotionaalinen ja tämmöinen siis seksuaalinen jännite, erottinen jännite, joka selvästi toimi Tsvetajevan kohdalla runollisena inspiraationa. Hänen olemassaolonsa oli niin kuin kahtia jakautunut, toisaalta nainen, toisaalta runoilija, ja hän uskoi poeettisen lahjakkuutensa rikkovan lakeja ja ylittävän niin kuin kiellettyjä rajoja. Tämä oli hänen ehdoton uskonsa. Te tunnette tietysti kaikki Psyyken myytin antiikissa ja kuinka Psyyke eroaa Afroditesta ja kirjassaan Pasternakille Tsvetajeva korostaa, että hän nimenomaan on Psyyke, sielu, ei Eeva, ei ruumis. Psyyke suorittaa urotekoja ikään kuin siirtyy naiselta kielletylle alueelle. Ja lopulta hän joutuu laskeutumaan Haadeksen valtakuntaan. Näin. Tämä tutkija Alyssa Vinega, johon äsken viittasin, hän toteaa, että psyykkemyyttiin sisältyy Tsvetajevan kohdalla kuitenkin ongelmia ja ristiriitoja, koska hän haluaa todellisia fyysisiä rakastettuja. Ei runoilijan osastaan huolimatta, vaan sen vuoksi. Se kiihkeä kuvasto, jota runoilija usein käyttää intohimonsa ilmaisemiseksi, paljastaa, että hänen erottiset ja poeettiset tarpeensa ovat erottamattomat. Ja paljasee näin. Mutta Pasternakhan oli aivan erilainen. Hän ei väsynyt korostamaan jokapäiväisen elämän merkitystä runoudelle. Ja hän osoitti jo siinä ihan varhaisessa lyriikassa ne voimakkaat ja intiimit siteet, jotka vallitsivat runoilijan ja elämän välillä. Mutta Tsvetajeva hylkää tuon siis elämän, Pasternakin ulospäin suuntautuvan kaikkia syleiltään käsityksen ja asettaa sen sitten omaa käsitystään vastaan.
reaalinen ulkoinen elämä ja sen iloinen hyväksyminen ei houkuta häntä eikä ole hänen saavutettavissaan. Hän sanookin sitten, kun hän ei sit suostu tapaamaan Pasternakkia, en pidä tapaamisista elämässä. Otsat iskeytyvät yhteen. Tapaamisen tulee olla kaari. Silloin kohdataan yläpuolella päät takakenossa. Tsvetaivan kirjasta. Hänen ideaalinsa on ei-tapaaminen ja hän torjuu Pasternakin pyynnön. Ja sanoo, että kommunikaatiotavoista mieluisin on minulle tuonpuoleinen unet, kohtaaminen unessa. Toiseksi mieluisin on kirjeiden kirjoittaminen. Ja hän sitten jotenkin ikään kuin vahtii mustasukkaisesti omistustaan, eli siis Pasternakin ei-läsnäoloa elämässään. Ja näin hän voi antaa sitten mielikuvitukselleen vapauden ja luoda Pasternakista itselleen eräänlaisen muusan. Ja Pasternak todella oli hänen muusansa. Tärkeintä on Pasternakin kaiken kattava, kaiken läpi tunkeva, valaiseva olemassaolo ja siis myös poissaolo hänen elämässään. Mä luen nyt tästä runon aamun sarastus rautatiekiskoilla, jossa hän kuvaa kuvitellun kohtaamisen Pasternakin kanssa. Ja tässä Pasternakin hahmo on ikään kuin kääritty Venäjän ja Moskovan saavuttamattomuuteen. Ja tässä runossahan Tsvetaiva perheineen asuu siis lähellä Prahaa. Nyt mun täytyy sitten taas löytää tämä runo täältä. Pyydän kärsivällisyyttä. Täällä nyt jossain on. Se hukkui kyllä se paperi, missä nämä oli nämä sivut mainittu. Se on täällä. Se hävisi se. No mä luen, kun sitä nyt ei tässä löydy, niin toisen, joka ei yksilöity. Täällä voi kyllä toisinkin lukea, mutta otan sen tuosta esiin. No niin, aamun sarastus ratakiskoilla. Kun vielä pidätellen kiihkojaan päivä nousuansa odottaa, ratapölkyistä ja kosteudesta minä rakennan Venäjää. Kosteudesta ja harmaudesta. Kosteudesta ja paaluista. Kun päivä nousuansa odottaa ja vaihdemies ei puutu asiaan. Lampias usta vielä armahtaa. Vielä käärittynä palttinaan murskattu graniitti saa nukkua. Ei näy shakkilauta peltoja. Kosteudesta ja parvista. Vielä valehtelee kujeillen varisten teräs, ratapöykkyjä ja niiden takana on Moskova. Sitten katsettani terästän, huomahtaen esiin tyhjyydestä avautuu edessäni Venäjä 3 pöytäliinan leveydeltä. Ja vielä leveämmäksi sen puran, näkymättömille kiskoille. Päästän kosteudesta menemään palosta kärsineiden vaunut. Ikiajoiksi he ovat kadonneet niin luojalta kuin ihmisiltä. Ihmisiä 40, hevosia 8 merkkivaunussa. Keskellä ratapölkkyjä etäisyys kasvaa puomiksi. Kosteudesta ja paaluista. Kosteudesta ja orpoudesta, kun päivä yhä pidättää ristiriitaisia kiihkojaan, koko horisontin leveydeltä minä rakennan
Venäjää. Vailla alhaisuutta, vailla valhetta, etäisyys, 2 sinistä raidetta. Pidä kiinni siinä Venäjä, pitkin linjoja, pitkin linjoja. Ja sitten toinen Pasternakille selvästi omistettu. Jos se nyt löytyy, niin se taas tuonne umpsahti. Tää nyt on vähän. No, mä jatkan tätä. No niin. Nämä ovat hyvin siis kiinnostavia nämä Marina Tsvetajevan rakkaussuhteet, koska hän rakastui, hänellä oli tarve rakastua. Tämä avioliitto Sergei Efronin kanssa kesti loppuun asti ja tämä pariskunta oli lojaaleja toisiaan kohtaan. Sergei Efronista on jotenkin liikkeellä aivan väärä kuva, ikään kuin hän olisi ollut joku heikko henkilö. Ei missään tapauksessa. Tämä niin kun asian korjaan sitten tässä, kun on tämä kirja ilmestyy ja on tämmöiset lyhyet viittaukset Tsvetajevan läheisten kohtaloihin. Mutta sitten kävi niin, että Prahassa Tsvetajeva eli rakkaussuhteen, joka hänen omien sanojensa mukaan koki, siis jossa hän koki olevansa vihdoinkin kuin nainen, ei henki. Ja tämä kohde oli Konstantin Rodževič, puolalaissyntyneen Sergei Efronin ystävä. Ja vaikka tämä rakkaustarina oli myrskyisen ja lyhyt, vuoden 1923 syyskuusta saman vuoden joulukuuhun, niin se oli vähällä rikkoa Tsvetajevan ja Efronin avioliiton. Tyypilliseen tapansa Tsvetajeva ei niinkään rakastanut Konstantin Rodževičia sellaisena kuin tämä todellisuudessa oli, vaan oman mielikuvituksensa luomaa miestä. Kuten runoilijan tunteiden kohde itsekin on myöhemmin sitten todennut. Ja kirjeissä, jotka Rodževič sitten huolellisesti säästi läpi vuosikymmenten ja luovutti 1967 Tsvetajevan tyttärelle Ariadna Efronille, Tsvetajevan ääni kuuluu joka tapauksessa aitona, rakkauden ravistelemana. Olen lukenut nämä kirjeet sitten Marina Tsvetajevan arkistossa Moskovassa. Ja tässä muun muassa ote. Harlekiini, sillä nimellä teitä huhuilen. Ensi kertaa elämässä rakastan onnellisena. Ja ehkä ensi kertaa etsin onnea enkä menetystä. Haluan ottaa enkä antaa. En halua menehtyä, en joutua hukkaan. Siis hän oli aina ollut tämmöinen antava osapuoli, tuntenut olevansa ei-nainen ja siis henki. Ja hän jatkaa. Elin aina katastrofin lähellä, jatkuvassa tragediassa. Tragedia oli kotini. Te olette minun ensimmäinen ja viimeinen tukeni. Teistä tulvii minun valoa ja voimaa. Hän muistelee jonkun kirjoittaneen, että rakkaus on nuotio, johon viskataan aarteita, tai että rakkaus on peli tai leikki. Ja myöhemmin hän sitten kirjoittaa teoksessa Iskustva pri svieti sovesti, eli taide omantunnon valossa, 1932 siis myöhemmin. Jos pystyisi pelaamaan, olisi puhtaampi ja onnellisempi, mutta sieluni on aina häirinnyt minua. Edessäni on aina ikoni, korkeimman omantunnon iäti valvova silmä. Tsvetajevalle rakkaus ei ollut peliä tai leikkiä, vaan hän heittäytyi rakkauksiinsa kokonaan.
Ja tämänkin suhteen päättymistä seurasi kärsimys, mutta myös 2 runoelmaa, joita monet pitävät hänen tuotantonsa huippuina. Ensimmäinen on runoelma Vuoresta ja 1924 ja toinen runoelma Lopusta 1924. Mutta näitä ne ovat pitkiä ja olen ne suomentanut sitten. Tsvetajevan runoudesta kiinnostuneet voivat sitten ne lukea. No sitten tähän epistolaariseen rakkauteen tuli sitten 3. ja se oli Rainer Maria Rilke. Sekä Pasternak että Marina Tsvetajeva ihailivat, rakastivat Rilken runoutta ja sitten alkoi käydä niin, että Pasternak vähän jäi siinä sitten syrjään ja Rilkelle Marina Tsvetajeva omisti sitten kokonaisen runoelman. Ja tämä on hyvin kiinnostava myös tämä rakkaussuhde, joka oli siis niin kuin kahden runoilijan dialogia. Rilke oli silloin jo vakavasti sairas. Pasternak kärsi masennuksesta ja työhönsä kohdistuvista ulkoisista rajoituksista. Tsvetajeva eli maanpaossa ja köyhyydessä. Ja Rilke oli siis vaikuttanut molempien runouteen jo pitkään. Molemmissa oli herättänyt vastakaikua Rilkelle ominainen henkisten arvojen etsintä, materialismin ja ympäröivän maailman hylkääminen. Ja molemmat tiesivät Rilken rakkaudesta Venäjään ja Pasternak oli kääntänytkin häntä. No niin. Rilke kirjoitti sitten Tsvetajevalle elegian, ja se onkin ainoa runo, ainoa suuri runo, joka Tsvetajevalle on omistettu. Hän itse omisti omia runojaan muille, kukaan ei omistanut hänelle yhtäkään runoa Venäjällä. Ja kun ajattelee kuinka monta muotokuvaa suuret taiteilijat olivat tehneet Anna Ahmatovasta, niin Tsvetajevasta ei yhtäkään ole. Nämä suuret taiteilijat kiersivät hänet kaukaa, ilmeisesti pelkäsivät häntä. Ja myöskin on niin, että yhtäkään äänitettä Tsvetajevasta ei ole. Me tiedämme, mikä oli Majakovskin ääni, miten Anna Ahmatova luki runojaan Voloshinilta, Pasternakilta, kaikilta, mutta ei siis yhtä ainoata äänen häivähdystäkään Tsvetajevalta, että hänen äänensä on niin kuin sitten kokonaan näissä runoissa. Tieto Rilken kuolemasta leukemiaan sveitsiläisessä Parantolassa joulukuun lopussa 1926 tavoitti Tsvetajevan kotona Bellevuessa. Hän asui Pariisissa täällä köyhällä työläisalueella Bellevuessa. Se oli Pariisin esikaupunki silloin. Nyt se on täynnä muodikkaita ravintoloita muistaakseni. Hän alkoi heti kirjoittaa pitkään runoelmaansa Uuden vuoden tervehdys, joka tulkitsee Rilken poismenon henkilökohtaisena kutsuna liittyä seuraan matkalle tuon puoleiseen. Ja olen kääntänyt tämän surevan ekstaattisen runoelman. Se kirjoitettiin 4. päivänä Rilken kuoleman jälkeen. Se on ikään kuin kirje Rilkelle, jonka teemat laajenivat yli runoilijoiden varsinaisen kirjeenvaihdon. Ja siinä Tsvetajeva pyrkii kohti Rilkeä ja on vakuuttunut siitä, että myös Rilke pyrkii tuon puoleisen maailman reunalta häntä kohti. Ja juuri Tsvetajevan varmuus siitä, että Rilke kaipaa häntä yhtä paljon kuin hän Rilkeä, kohottaa runon yli tavanomaisen surun merkki ei enää ole tuskan ja murheen rajattomuus, vaan runon kirjoittajan kyky tuntea iloa on yhtä rajaton.
Tsvetajeva oli pitkään pohtinut runoilmaa, joka ei koskaan jättänyt rauhaan. Mikä merkitys kuolemalla oli hänen runoudessaan? Runoissaan hän oli usein kuvitellut puhuvansa eläville kuolemansa jälkeen. Mutta nyt tässä runoilmassa käsikirjoitus on vastakkainen. Kuollut ei ole Tsvetajeva, vaan Rilke, joka kuolemansa jälkeen on paitsi hänen ideaalisia rakkaan runoilijansa, myös hänen ideaalinen lukijansa, kun venäjän kieli ei enää tuon puoleisessa ole Rilken kohdalla ymmärtämisen esteenä, eikä siis kuolemaa edes ole olemassa erillisenä entiteettinä, koska kuollessaan Rilke on voittanut sen ja siten sulautunut siihen täydellisesti. Tämä on mielestäni todella harvinainen ja uljas runoelma, josta Brodski totesi: Tsvetajeva oli mitä suurimmassa määrin tämän maailman runoilija, joka yksityiskohtien tarkkuudessa ylitti akmeistit ja aforistisuudessa ja sarkasmissa kaikki muut. Hänen äänensä, joka oli enemmän linnun kuin enkelin, tiesi aina minkä ylle se kohosi, mitä siellä alapuolella oli, tai tarkemmin sanottuna, mitä siellä ei ollut. Tämä uuden vuoden tervehdys on itse asiassa suuri poikkeama ydinaiheestaan kuolemasta. Tuota sanaa ei alkuun edes lausuta julki, vaan se kierretään, asettaa lainausmerkkeihin ja niin edelleen. Mutta mitä enemmän Rilke etääntyy kuolemasta, sitä lähemmäs hän tulee Tsvetajevaan. Ja tässä runossa on hyvin syvälle kaivautuvia metaforia, jotka rakentavat sillan yli olemisen ja olemattomuuden välisen kuilun yli kuin galaksien väliset salamat. Ja Rilken vaalima uskomus on, että jokaisen ihmisen kuolema on yhtä ainutlaatuinen ja merkitsevä kuin hänen elämänsä ja että tuleva tuon puoleen maailma kypsyy tässä maailmassa, ja se on uskomus, jonka Tsvetajeva näyttää jakavan. Nyt mä haluaisin kysyä, että halutaanko kuulla vielä runoja vai olisiko teillä kysymyksiä? Tässä on runojako vielä? Joo. Nyt anteeksi, että mä olen niin huono näissä. Nyt mun järjestyksen tajuni on aina ollut hirveän huono ja nyt tässä on vähän sekava tämä nivaska, mutta nyt mä lähden täältä etsimään tiettyjä runoja ja kyllä niitä löytyy. Voisitko lukea sen uuden vuoden tervehdyksen? Se on pitkä ja sehän menee. Lue sitä osia, alkua ja loppua. Okei. Se on hirmu hieno runo. Tämä on nimittäin julkaissut tämmöisessä pienessä Särö-nimisessä kirjallisuuslehdessä, joka ilmestyy silloin tällöin ja on nyt mikä on, mutta sillä on se on aika korkeatasoinen lehti ja tämä sopii tänne nyt kyllä erittäin hyvin tämä runo ja runoelma. Ja mä voin ottaa siitä kyllä todellakin joitakin kohtia. Sivu 8. Luulen, että mä laitan nyt lukulasit. Vähän pienemmällä tekstillä. No niin, se alkaa siis tällä lailla näin Rilkelesi. Hyvää uutta vuotta, uutta maata, rajaa, majaa. Ensimmäinen kirje uuteen, luulan rehevään, vihreään, märehtivään paikkaan, ääntä pitävään kuin ailuksen torni ontoon kaikuvaan.
Ensimmäisen kirjeeni saat maasta, joka kerran oli synnyinmaasi, nyt vain tähti muiden joukossa, jossa suru minut syövyttää ilman sinua. Lähdön laki määrää, että rakastetusta tulee kuka tahansa ja ylimaallisesta tulee olematon. No niin, sitten hän kertoo, kuinka hän sai tiedon tästä ja sitten hän vain jatkaa. Toivotan alkavaa vuotta. Synnyit huomenna. Kerronko mitä tein, kun sain sen tietää, puhuin sivusuuni. Niin kuin ennenkin panen elämän ja kuoleman lainausmerkkeihin, kuten tunnetusti tyhjät huhupuheet. Mitään en tehnyt, mutta jotain tekeytyi. Vailla varjoa, kaikua, jokin kehkeytyi. No sitten hän rupeaa kyselemään, niin kuin Rilke olisi turistimatkalla. Niin, miten matka sujui, kuinka selviytyi sydämesi särkymättä. Henkesi salpautui, kun kiisit orlovilaisratsuilla. Ne lentävät kuin kotkat, sanoit. Vai vielä hurjemmin, pehmeämmin, nousut ja laskut eivät vaivaa, kun orlovilaiskotkilla saa lentää oikeilla venäläisillä. Toiseen maailmaan on meillä verisiteet. Ken on Venäjällä ollut, on voinut luoda katseen tuon puoleiseen. Puolen vaihto sujuu helposti. Siis se taivahan on niin kuin erittäin syvästi venäläinen runoilija, sekä se kieli että nämä aiheet kiertävät Venäjää. No niin, sitten otan vielä joitakin otteita. Siksi murheissani tiedostelen, miksi et enää kysy, mitä njest on venäjäksi. Sanoja, jotka siihen sointuvat, on yksi tähdet. Gniozdy, zvjozdy. Siis gniozdy on pesät ja zvjozdy on tähdet. Eksyinkö asiasta mahdotonta, et koskaan eksyisi sinun luotasi. Niin edelleen. Sitten täällä on aika uskomattoman paljon huumoria. Esimerkiksi näin. Joo. Näin huonosti, olenhan kuopassa. Näet varmaan paremmin, olet korkeudessa. Mitään ei kehkeytynyt meidän välillemme. Niin yksinkertaisesti, puhtaasti, ei mitään, niin sopivasti meidän mitoillemme ja voimillemme, että turha laskea. Ei ollut mitään, paitsi älä vain odota rivistä poikkeamista, se on väärässä, ken rikkoo tahdin. Mutta missä rivissä voisi astua? Ikuisena kertosäkeenä, vaikka ei mitään, niin silti jotakin, edes varjon varjo, edes etäällä. Se hetki, se päivä tai se talo, kuolemaan tuomitulle kahleissa annetaan hänellekin muistonsa. Se suu. Olimmeko valikoivia? Kaikesta siitä vain se maailma oli meidän, niin kuin olemme vain heijastusta itsestämme. Meillä oli se kaiken sijasta kokonaan se toinen maailma. No niin, sitten tässä on kyllä aika hauskaa seuraava. Hän kyselee, minkälaiselta siellä nyt näyttää. Niin kuin kysyttiin koulun penkillä, mitkä nuo joet, mitkä vuoret tuolla, maisemat, ovatko ne kauniita ilman turisteja? Enhän ole väärässä, paratiisi, onhan se vuoristoa, myrskyä. Ei vain leskien mieleen, paratiiseja ei kai ole vain se yksi. Yläpuolella on varmaan toinen. Entä terasseja? Tuo paratiisi päätellen Tatravuorista on amfiteatteri, se ei voi olla mikään muu. Ja jonkin ylle esirippu laskeutuu. Rainer, en haluaisi olla väärässä.
Onhan Jumala Beobab, kasvava, ei Ludvig kullalle kimalteleva, eikä yksi ainoa, yläpuolella lienee toinen Jumala. Millaista uudessa paikassa on kirjoittaminen? Kun olet siellä, on siellä runous. Olethan itse runous. Millaista on kirjoittaa suotuisissa olosuhteissa, ilman pöytää, johon nojaa kyynärpääsi, ilman otsaa, johon nojaa kämmenesi. Lähetä kirjeen lappu salakoodillamme. Rainer, iloitse uusista loppusoinnuista ja niin edelleen tässä. Ja sitten sanotaan lopuksi näkemiin. Ja sitten se loppuu kyyneliin kylläkin. Ettei tervehdys kostu, suojelen sitä kämmenelläni. Lähetän sen yli Ronen, yli Varonien, yli eron päättymättömän ja selvän käteen Rainer Maria Rilkelle. Mutta tässä nyt on sitten jäi tietysti hyvin paljon pois, mutta että siis näette miten hän tällaisessa runossa pystyy niin kuin olemaan aika hauska, kun Jumalan Beobab, se on se semmoinen pensas, joka esiintyy Pikkuprinssikirjassa, Saint-Exupéryn Pikkuprinssikirjassa, joka luo aina vaan uusia oksia, ja niitä jumalia on kaksikin, ja paratiisejakin enemmän kuin yksi ja niin edelleen. Että aika niin kuin rohkeita vetoja. No sitten, jos vielä kerran halutaan lisää näitä ja runoja, vai alkaako nyt olla aikaa? Olisi hyvä, jos yleisö on mahdollisuus kysyä. Joo, mä odotan niitä innoissani. Niin, onko kysymyksiä ja kommentteja? Minulla on lyhyt kysymys. Koska se kirja tulee? Niin. No nyt se sitten menee se käsikirjoitus. Kustantamo on, että en mä osaa sanoa, mutta kyllä se nyt tulee varmaan sitten melko pian, siis ensi vuonna. Kirjamessuille? Kirjamessuille ei tule, vaan se tulee ensi vuoden puolella sitten. Mutta tämä on siis valmis, ettei tässä ole enää tekemistä. Mutta jos joku haluaa sitten niin, kysyä jotakin tästä käännöstyöstä, niin siitäkin olisi kyllä kertomista, jos joku on kiinnostunut. Mä kysyn nyt vähän siis missä hän syntyi ja milloin hän syntyi ja minkälainen koti ja minkälainen koulutus, kasvatus. Ihan näitä alkuja. Niin, Marit Tsvetaevasta haluat tämän ihan tällaisen oikein kunnon elämäkerta. Alkuaika. Hyvin pieni, kun sen voi lukea muualtakin, se kääntäminen. Niin, no hän syntyi siis 1892 Moskovassa ja isä oli köyhä maalaisvapin poika, joka siis lahjakkuudellaan kuitenkin kohosi Venäjän arvostetuimpien tiedemiesten kastiin ja muun muassa perusti Moskovaan Venäjän ensimmäisen julkisen taidemuseon. Ja sitten äiti oli oma sukua Mein, polveutui rikkaasta venäläistyneistä saksalais-puolalaisesta suvusta ja erittäin lahjakas pianisti, mutta perheen painostuksen vuoksi lopetti uransa ja solmi avioliiton parikymmentä vuotta vanhemman lesken ja 2 lapsen isän Ivan Tsvetaevin kanssa. Ja sitten nämä 2 tytärtä syntyi ja hänellä oli niin kuin huoleton elämä taloudellisesti ja hän sai niin kuin erittäin monipuolisen koulutuksen ja kasvatuksen ja hän hallitsi saksan kielen erittäin hyvin ja hänellä oli sitten sen takia suuri järkytys tämä Saksan kehitys, koska Saksa oli Venäjän jälkeisesti se maa, jota hän eniten rakasti.
hän meni naimisiin hyvin nuorena Sergei Efronin kanssa. He tapasivat Krimillä ja Krim on Tsvetajevan runoudessa, niin kuin myös Mandelstamin runoudessa, kovasti esillä. Ja olivat niin kuin, Sergei Efron taisi olla vain 19 vai 18 ja Maria Tsvetaeva 19, kun menivät naimisiin. Ja siis pysyivät siinä avioliitossa loppuun asti. Ja sitten syntyi 3 lasta, joista yksi Irina näissä traagisissa olosuhteissa sitten kuoli Moskovassa. Ja Maria Tsvetaeva, totta kai sitten he asuivat nuori pari ihan erittäin hyvässä ympäristössä Moskovassa, hienossa talossa, jossa nyt on Tsvetajevan kotimuseo, mutta vallankumouksen mukanahan he sitten omaisuus menetettiin ja Sergei Efron, vaikka oli tällaisesta, äiti oli siis vallankumouksellinen, tämä oli rikasta juutalaista sukua ja äiti ja koko suku oli tämmöinen vallankumouksellinen, miksiköhän nyt sitä nyt Narodnaya Volja, semmoinen järjestö silloin siellä, jonka varmaan monet tietää. Ja siitä huolimatta sitten Sergei Efron, joka meni upseerikouluun, niin hän sitten tavallaan ajautui siihen valkoiselle puolelle ja sitten Valkoinen armeija koki täydellisen tappion siellä Etelä-Venäjällä ja Sergei Efron pakeni sitten ja löytyi Prahasta, jonne Maria Tsvetaeva tyttärensä Ariadnan kanssa muutti, pääsi sieltä lähtemään ilman mitään vaikeuksia, sai ne passit ja muut. Ja sitten Berliinin kautta sitten koko perhe muutti sinne Prahaan lähelle. Ja siellä eivät sitten mitenkä pystyivät. Maria Tsvetaeva oli hyvin ihastunut Prahaan ja rakasti sitä syvästi, mutta sitten ajateltiin, että Pariisissa hänellä olisi tämä yleisönsä. Nythän oli kyllä niin, että Pariisin emigranttipiirit niin eivät pitäneet Maria Tsvetaevasta lainkaan. Välit menivät täysin poikki, kun Maria Tsvetaeva muun muassa kirjoitti Majakovskille omistetun Sikerman Majakovskin itsemurhan jälkeen, ja muutenkin katsottiin, että hän oli, sitten, että hän oli tuonut mukana jotakin sieltä. Ja mä olen tässä lyhyesti verrannutkin Maria Tsvetaevan kohtaloa Pariisissa, niin Kandinskiin. Heillä oli ihan samanlaiset kokemukset, kumpikin rakasti Venäjää. Ja sitten kumpaakin tämä emigranttiyhteisö ikään kuin hylki ei halunnut heistä oikein tietää sitten lopulta mitään. Sergei Efron ja Ariadna Efron innostuivat sitten tästä niin kuin Neuvostoliiton paluuseen liittyvästä, tai liittyivät tällaiseen järjestöön, luultavasti tietämättä, miten voimakkaasti se oli sitten tämän NKVD:n järjestämää, ja sitten siirtyivät Moskovaan, ja Maria Tsvetaeva 1939 lähti sitten heidän jälkeensä, ja koska ei hän siis voinut perhettään jättää, ja Ariadna Efron oli siellä, ja sitten oli syntynyt poika Georg, eli lempinimeltä Mur, joka oli silloin sitten koulupoika, ja siellä Sergei Efron ja Ariadna Efron sitten vangittiin, joutuivat Lubjankaan, ja Ariadna Efron sitten tässä niin kuin mä olen lukenut kaikki ne kuulustelupöytäkirjat siellä. Hänellä oli pieksäjänä nainen, jonka nimikin on siellä, ja sitten se oli tällaista valvottamista ja pieksemistä se elämä siellä Lubjankassa, jotta saataisiin se allekirjoitus. Se oli se tarkoitus, ja että isä on niin kuin syyllinen
ja eräitä muita tämmöisiä allekirjoituksia vaadittiin. No, hän sitten sekapäisenä oli allekirjoittanut ja sitten hän yritti sen muuttaa, mutta ei häntä kuunneltu enää. Ja hän joutui työleirille, mutta hänet pelasti sitten hänen miesystävänsä Samuil Gurevich eli Mulja, joka sai hänet siirrettyä lähelle Moskovaa ja tämä sitten jatkui tämä rakkaussuhde. Saisi Ariadna Efronin siirrettyä lähelle Moskovaa Ryazanin kaupunkiin, tai se on välimatkat nyt on Venäjällä mitä on, mutta olipahan kuitenkin niin kuin sikäläisittäin lähellä. Ja sitten Sergei Efron ei suostunut antamaan yhtä ainoata nimeä, ei suostunut allekirjoittamaan yhtään paperia. Hän oli siis kaikkein voimakkain siitä porukasta, joka vangittiin tästä Pariisin porukasta. Ja hänet ammuttiin ja hän on tässä siis Memorial-yhdistyksen ja tässä niin kuin martyrologiassa. Samoin on Samuil Gurevich, joka yritti säilyttää Marina Tsvetajevan arkistoakin jonkin verran. Ja tämä Mulja, ja hän auttoi myös orvoksi jäänyttä Georg Efronia, poikaa. Ja sitten hänet teloitettiin 1952, se oli tämä niin kuin spiraali silloin menossa. Ja Ariadna Efron tuli takaisin. Marina Tsvetajeva teki täysin uupuneena itsemurhan oltuaan 2 vuotta evakossa, kun Moskovasta evakoitiin ihmisiä sodan puhjettua. Ja sitten poika Georg Efron oli Tashkentin yliopistossa. Hän oli erittäin lahjakas. Nämä molemmat lapset oli saanut erinomaisen koulutuksen ja kasvatuksen. Siitä vanhemmat olivat pitäneet huolen. Mutta sitten Georg Efron joutui armeijan sotaan ja hän oli varma, että hän tulee elämänä takaisin. Kirjeet ovat niin kuin hienoja, niissä puhutaan aika paljon ranskalaisesta kirjallisuudesta ja niin edelleen. Ja sitten hän kaatui saksalaisen perääntymisvaiheessa Valko-Venäjällä ja hänet on sinne sitten haudattu. Että tämä perhe Ariadna Efronia lukuun ottamatta siis tuhottiin ja tuhoutui ja sitten Ariadna Efron käytti loppuelämänsä sitten kootakseen tämän Marina Tsvetajevan jäämistön. Että oli tämä kauheudessaan tämä perheen kohtalo, niin siitä on vaikea puhua tämän enempää, mutta se oli tällainen. Ja sitten voi lukea kyllä Marina Tsvetajevan näitä lapsuuden muistelmia, koska niitähän on suomennettu. No sitten niin tästä kääntämisestä. Nyt ei kyllä paljon aikaa. Nyt ei olekaan enää. 8 olla pois. No mä sanon, että isot kustantamot eivät enää julkaise käännösrunoutta, että ei pitää nostaa siitä meteli, koska Suomessa on niin kuin hieno historia, käännetty runouden historia. Ja nyt pienet joutuvat tätä sitten ilman editointeja ja muita, että sitten sieltä tulee mitä tahansa ikään kuin käännöksinä. Ja tästä pitäisi niin kuin nostaa kova meteli. Mutta sitten tämä Marina Tsvetajevan kääntämisestä mä voin joskus toiste kertoa, kun nyt pitää lähteä. Joo, kiitos.